No niin, tervehdys kaikille ja tervetuloa tähän eduskunnan kirjaston koulutukseen. Koulutus pidetään pelkästään verkossa tällä kirjaston YouTube-kanavalla. Tämänkertaisena aiheena on Finlex ja muut kotimaisen säädöstiedon lähteet. Minä olen Marja Autio ja toimin eduskunnan kirjastossa tietoasiantuntijana. Muutama käytännön asia aluksi. Voitte esittää kysymyksiä ja kommentteja YouTuben chat-kanavalla. Keskusteluun tarvitaan, liittymiseen tarvitaan Google-tili ja sille kirjautuminen. Mahdolliset kysymykset ja kommentit käsitellään pääsääntöisesti heti tässä esityksen jälkeen. Jos en osaa vastata, niin sitten minun voi olla erikseen yhteydessä. Jos haluatte saada tähän esitykseen liittyvän materiaalin itsellemme tämän koulutuksen jälkeen, lähettäkää postia minulle osoitteeseen marja.autio@eduskunta.fi. Ja tämä koulutuksesta tallennettu video on katsottavissa täältä Eduskunnan kirjaston YouTube-kanavalla. Jos haluatte lähettää palautetta koulutuksesta, voitte lähettää sitä minulle joko suoraan minun sähköpostiin marja.autio@eduskunta.fi tai sitten kirjaston etusivun alabannerissa olevaan palautekohtaan, palautetta kirjastolle. Ja Eduskunnan kirjaston tietopalvelun puoleen voi aina myös kääntyä, jos tulee kysymyksiä tai tarvitsette apua esimerkiksi säädöksiä koskevassa tiedonhaussa tai säädösten paikantamisessa. Helpoin tapa silloin on lähettää sähköpostia meille osoitteeseen kirjasto.tietopalvelu@eduskunta.fi. Tämän koulutuksen sisältönä on siis pääasiallisesti se, miten säädökset löytyvät Finlex-palvelusta, ja sitten lyhyesti myös käydään läpi kaupallisia, maksullisia, oikeudellisia palveluita, Edilexiä ja Suomen lakihakupalvelua. Näitä molempia lähinnä lainsäädännön osalta tänään. Sitä ennen kuitenkin pari sanaa, yleistä sanaa säädöksistä ja säädöslähteistä, jotta päästään kartalle. Oikeusjärjestys, tai joskus sitä kutsutaan myös oikeusjärjestelmäksi, on voimassa olevien oikeusnormien kokonaisuus. Niiden normien, jotka kulloinkin siis ovat voimassa. Ja nämä normit tai säädökset ovat järjestäytyneenä keskenään hierarkiseen suhteeseen siellä normistossa tai normihierarkiassa. Suomessa on kolmenlaisia sitovia säädöksiä. Ensinnäkin on meidän kansallinen lainsäädäntö omassa hierarkkisessa järjestyksessään, ylimpänä perustuslaki. Sen jälkeen muut eduskuntatasoiset lait. Sitten tulee erilaisia presidentin tai valtioneuvoston asetuksia ja valtioneuvoston ja ministeriöiden päätöksiä ja monenlaisia muita viranomaisnormeja. Toiseksi Suomessa sitoo ne valtiosopimukset, kansainväliset sopimukset, joihin Suomi on liittynyt. Kolmanneksi meitä sitoo Suomessa tietenkin EU-lainsäädäntö sekä primaarioikeus eli perustamissopimukset ja johdettu oikeus, joita on monenlaisia. Asetukset, direktiivit ja monenlaiset päätökset. Mistä sitten nämä lait ja muut säädökset käytännössä löytyvät? Virallinen säädöslähde Suomessa on nimeltään Suomen säädöskokoelma, joka on jo vanha. Ja siellä on julkaistu tai julkaistaan aina kaikki lait, lisäksi muun muassa eduskunnan työjärjestys, presidentin ja valtioneuvoston asetukset ja suurin osa ministeriöiden asetuksista. Ja säädöskokoelmassa julkaistaan säädökset aina sellaisena, kun ne on hyväksytty ja vahvistettu.
Lisäksi säädöskokoelmassa on ne äsken mainitut valtiosopimukset. Ne julkaistaan erillisessä sähköisessä sopimussarjassa. Säädösten julkaisemisesta on säännelty ensinnäkin perustuslaissa, jossa sanotaan, että vahvistetut lait tulee viipymättä julkaista siellä Suomen säädöskokoelmassa. Ja ne julkaistaan siellä yhtä aikaa suomeksi ja ruotsiksi. Säädöskokoelmalaissa säädellään sitten säädösten julkaisemisesta tarkemmin. Tässä on nyt esimerkki, miltä se säädöskokoelman kappale näyttää. Eli heti kun presidentti on vahvistanut eduskunnassa hyväksytyn lain, se on julkaistava täällä säädöskokoelmassa. Lain mukaan laki ei voi tulla voimaan ennen kuin se on julkaistu. Esimerkiksi vuodenvaihteessa on usein ihan käytännön ruuhkaa, kun annetaan paljon lakeja siinä loppuvuodesta ja niiden olisi tultava voimaan seuraavan vuoden alusta. Tässä on nyt esimerkki yhdestä aika uudesta säädöksestä. Tässä yläreunassa on tämän säädöskokoelman kappaleen alku ja tässä on alareunaa sitten sen säädöksen loppu. Tästä me nähdään tämä ajallinen järjestys. Eli tässä on nyt esimerkkinä ravitsemisliikkeiden toiminnan väliaikaisesta rajoittamisesta tartuntatautilaissa väliaikainen säännös. Tämähän oli paljon mediassa. Eli tuolla alimmaisena on tasavallan presidentin vahvistamispäivämäärä 29. lokakuuta. Sitten sen jälkeen tämä säädös on julkaistu täällä säädöskokoelmassa seuraavana päivänä. Ja sitten täällä lain lopussa yleensä kerrotaan voimaantuloajankohta. Eli tässä tapauksessa se on ollut sitten kahden päivän jälkeen, julkaisun jälkeen, eli 1. marraskuuta. Verkossa julkaistava säädöskokoelma on vuodesta 2011 ollut ensisijainen virallinen säädöslähde. Ja sen julkaisukanava käytännössä on tämä Finlex-palvelu. Tätä lähdettä päivitetään jokaisena arkipäivänä. Nyt tässä välissä verrattuna näiden sähköisten ja painettujen lakikokoelmien välillä on tällaiset erot. Eli ne esimerkiksi Alma Talentin vihreät Suomen lakikirjat tai Editan lakikirjat, joita niitäkin on 3 volyymia, niin verrattuna tähän Finlexiin nämä sisältävät asiantuntijoiden valitseman otoksen keskeisiä lakeja, jotka on järjestetty aiheen mukaisesti ja toimitukset ovat kirjoittaneet sinne muutokset sisään. Ja näihin lakeihin on sitten sopiviin kohtiin lisätty soveltamista ja tulkintaa helpottavia viittauksia lainkohtiin, lisäksi voimaantulosäännöksiä, oikeuskäytäntöä ja kirjallisuutta. Eli tässä nyt erona siihen sitten printattuihin lakikirjoihin. Niin, Finlex-palvelu on nyt runsaat 20 vuotta ollut verkossa kaikkien saatavilla maksutta. Se on oikeusministeriön omistama tai rahoittama ja Edita Publishingin ylläpitämä maksuton julkinen palvelu. Se on niin sanottu neutraali palvelu ja se ei sisällä asiantuntijakirjoituksia eikä kovinkaan paljon mitään viittauksia lainkohtien välillä. Säädöksiä ei myöskään ole järjestetty aiheenmukaisiksi luetteloiksi, vaan niitä haetaan sitten numerotiedoilla tai hakusanoilla, niin kuin myöhemmin nähdään. Ruotsinkieliset tietokannat Finlexissä ovat käytettävissä ruotsinkielisen käyttöliittymän kautta. Tähän palveluun on tekeillä kokonaisuudistus, mutta sen aikataulusta ei vielä ole tietoa, että se ei ehkä ole ihan hyvin pian vielä tulossa. Mennään sitten tänne Finlex-palveluun katsomaan.
Tässä on nyt Finlexin etusivu. Ja täältä nähdään, että täällä on 6 pääosiota. Lainsäädäntö, oikeuskäytäntö, eli korkeimpien oikeuksien ratkaisuita ja muidenkin tuomioistuimien viranomaisten antamia määräyksiä. Suomea sitovat valtiosopimukset ja sitten esitöistä hallituksen esitykset. Lisäksi täällä on niin sanottuja julkaisuja, jotka ovat tämmöisiä lainsäädäntö, ehkä virkamiesnäkökulmasta kirjoitettuja lainsäädännön valmistelun prosessioppaita. Jos jotakuta kiinnostaa enemmän, miten lait käytännössä valmistellaan ja mitä kaikkia vaiheita ne voivat käydä läpi, niin täältä voi katsoa sitten näitä oppaita. Meidän asiana tänään on lähinnä tämä lainsäädäntöpääosio. Finlexhän koostuu vanhastaan noin 30 eri tietokannasta, jotka on tässä nyt näkyvissä. Ja tänään me katsotaan tätä lainsäädäntöpääosioita, jossa on nämä 6 eri tietokantaa. Kerron vähän nyt ensin näistä lainsäädäntötietokannoista, miten ne eroavat toisistaan. Ne on aika saman näköisiä päältä päin ja sen jälkeen tehdään sitten käytännön hakuharjoituksia ja navigoidaan täällä palvelussa muuten. Tässä kerrotaankin, että tästä löytyy sähköinen säädöskokoelma ja sitten muutama muu tietokanta. Se äsken mainitsemani virallinen säädöslähde on siis tämä. Ja täällä kerrotaan, että tätä päivitetään joka arkipäivä, jos jotain päivitettävää on. Ja täällä on siis ne tuoreet PDF-muotoiset säädökset järjestyksessä. Niitä voi hakea numerolla tai selailla näitä vuosikansioita. Käytännössä ehkä useimmiten tulee tarvittavaksi tämä ajantasainen lainsäädäntötietokanta. Se tarkoittaa sitä, että Finlexin toimituksessa on viety lakeihin sisään niihin sittemmin tulleet muutokset. Näitä päivitetään käytännössä muutaman päivän viiveellä, ehkä viikon viiveellä, joskus ruuhka-aikana. Ja sitten tässä vihreässä alueessa kerrotaan, milloin on viimeksi päivitetty. Ajantasaisia lakeja on noin 1800 kappaletta. Se kuulostaa aika pieneltä määrältä, mutta käytännössä voi ajatella, että täältä kyllä löytyy melkein kaikki, mitä yleensä ihmiset tarvitsevat. Tässä voi hakea numerolla ja vuodella, mikä on tietysti aina se tarkin ja helpoin tapa, jos säädösnumero itsellä vaan on tiedossa. Tai sitten voi hakea hakusanalla täältä yläpalkin pikahausta. Jos mennään katsomaan tuolta etusivulta, niin siitä löytyy se paras pikahakunäkymä. Tähän kirjoitetaan sana ja täältä sitten valitaan, mistä kaikesta halutaan hakea. Tämä hae kaikista on nyt vähän yllätyksellisesti täällä kaikkein alimpana, mutta sitäkin voi mielellään käyttää, jos ei ihan tiedä, mistä on hakemassa. Sitten ajantasaisen lainsäädännön lisäksi täällä on niin sanotut säädökset alkuperäisenä tietokanta. Tämä sisältää kaikki lait ja muutoslait vuoden 1987 jälkeen ja ison määrän vanhempaakin aineistoa. Tässä on siis kaikki niin sanotut emolait ja muutoslait. Ja tätä tarvitaan erityisesti silloin, jos halutaan päästä kätevästi katsomaan sen lain tai muutoslain esimerkiksi valmistelua.
näytän kohta, miten se toimii. Tässä vaiheessa voin huomauttaa myös, mennäänpäs tuonne takaisin ajantasaiseen lainsäädäntöön. Täällä on tällaisia lisälinkkejä ja tässä on vakiintuneet säädösnimikkeet. Useinhan lain löytämisen ongelmana on se, että on vaikea muistaa täsmälleen, mikä sen lain nimi on, ja lailla on usein myös vakiintuneita kutsumanimiä. Täällä näitä on aakkosjärjestyksessä ja siinä nyt voi nähdä, että adoptiolaki on aika vakiintunut nimike laille, jonka virallinen nimi on laki lapseksi ottamisesta. Täältä kannattaa hakea apua, jos on vaikeuksia säädösnimikkeen kanssa. Eli tässä oli ajantasainen ja säädökset alkuperäisinä. Näitä on täällä noin 30 000 kappaletta. Tässä oli tämä sähköinen säädöskokoelma ja sitten tulee säädösmuutosten hakemisto, eli niin sanotut viitekortit. Tämä on siis viitehakemisto ja täältä käy ilmi lakien ja asetusten muutoksia ja voimaantuloa ja kumoamista koskevia tietoja. Tämä on erittäin hyödyllinen tietokanta sinänsä ja täällä on vuodesta 1900 asti näitä viitetietoja ja myös valikoima vanhempiakin. Näitä on täällä noin 560 000 viitetietoja. Tässä on nyt uusimmat näkyvissä. Kohta nähdään, miten näiden eri tietokantojen välillä voi navigoida niin, että löytää haluamansa vaivattomasti. Viidentenä tietokantana täällä on epäviralliset säädöskäännökset. Ruotsi ja suomihan ovat ne ainoat todistusvoimaiset kielet näissä säädöksissä. Kaikki muu on epävirallista aineistoa. Suurin osa näistä käännöksistä on englanninkielisiä. Joitakin muitakin kieliä sitten täällä esiintyy. Tästä voi hakea jälleen säädöksen numerolla tai sitten suomenkielisellä tai vieraskielisellä sanahaulla. Näytän kohta siitä esimerkin. Näitä säädöskäännöksiä ei päivitetä mitenkään systemaattisesti, vaan käytännössä ministeriöt tekevät tätä käännöstyötä muiden töidensä ohella, joten kun menee säädöskäännös tekstiin, on aina hyvä huolellisesti tarkistaa, milloin käännös on päivitetty ja onko muutoksia tullut lakiin sen jälkeen. Lisäksi täällä lainsäädäntöpääosiossa on vielä joku määrä saamenkielisiä käännöksiä vuodesta 1991 lähtien. Eli näissä kaikissa tietokannoissa näkyy tässä alapuolella, kunkin alapuolella, milloin tietokanta on viimeksi päivitetty. Täällä kysyttiin vakiintuneista säädösnimikkeistä ja voiko ehdottaa omaa nimikettä sinne. Uskoisin kyllä, että Finlex ottaa mielellään vastaan tällaisen ehdotuksen ja kannattaa silloin ottaa yhteyttä suoraan Finlexin toimitukseen. Voi olla niin, että eri oikeuden aloilla käytetään samanlaisia vakiintuneita säädösnimikkeitä oman alan laista. Monesti kuulee puhuttavan menettelylaista ja sitten pitää tietää, että ollaanko vero-oikeuden alueella vai ollaanko jossain ihan muualla. Uskoisin, että Finlexin toimitus ottaa mielellään vastaan ehdotuksia. No niin. Tässä on nämä samat asiat täällä PowerPoint-esityksessä. Tästä vielä
voisi mainita tästä ajantasaisesta lainsäädäntöstä semmoisen terminologisen seikan, että Finlexissä käytetään toisinaan nimitystä vanhentuneita lakeja. Niillä tarkoitetaan yksinkertaisesti sitä, että ne on kumottu. Ja silloin, kun ne lait on kumottu, ne ovat olleet sinänsä ajantasaisia, eli niihin on viety sisään kaikki siihen lakiin tulleet muutokset, kunnes se koko laki sitten kumotaan. Ja Finlex kertoo, että heillä on näitä kumottuja muutoksineen olevia lakeja palvelussa noin 500 kappaletta. Tässä on nämä äsken kertomani tiedot. Sitten voidaan mennä Finlexin hakuasioihin. Yksinkertaisinta, jos ei tiedä säädöksen numeroa, on käyttää tätä pikahakuikkunaa. Ja mä olen näköjään tehnyt täällä nyt hakuja viime aikoina, se ehdottelee mulle tästä näin. Haku tapahtuu siis yksinkertaisesti katkaisemalla hakusana joko alusta tai lopusta tällä asteriskillä tähdellä. Ja tässä kerrotaan nopeasti ohjeena, että voi laittaa näitä sanoja peräkkäin. Siinä on ajoneuvo ja rekisteri. Kannattaa tosiaan katkaista riittävän ajoissa se sana. Tai sitten, jos haluaa tehdä laveamman haun, niin käyttää sitten tai-sanaa välissä. Ja milloin täällä hakuikkunan alla on linkki ohjeisiin, niin sieltä voi sitten tarkistaa. Ne ohjeet ei ehkä ole valtavan kätevät, vaan ne on yhdessä pötkössä siellä, mutta sieltä löytyy kyllä vastaukset sitten, jos haluaa. Vaikea löytää hakemaansa asiaa sanoilla. Mä olen nyt valinnut tässä tämän tartuntatautilain ja katkaissut sen tuosta sopivasta sijamuotokohdasta ja valinnut tuosta lainsäädännön pääosion ja teen nyt haun. Tulokset tulee tänne sillä tavalla, että täällä oikeassa palstassa on nyt sitten kerrottu tietokannoittain montako hakuosumaa tänne on tullut. Ja tässä on nyt tämä ajantasainen lainsäädäntö aina ensimmäisenä. Ja kerrotaan, että 26 hakuosumaa löytyi. Missään ei sanota täällä Finlexin ohjeessa suoraan, että onko missä järjestyksessä nämä hakuosumat tässä on. Olen joskus yrittänyt laskea, että onko se relevanssi sellainen, että montako kertaa hakusana esiintyy siellä hakutuloksessa, mutta en ole päässyt koskaan täysin varmaan tulokseen siitä, että miksi ne on tässä järjestyksessä. Täältä tulee tartuntatautilaki vasta aika alhaalla, mutta kun tiedän nyt sitten suurin piirtein etsiä sitä, niin valitsenpa sen. Nyt päästiin sitten tähän etsittyyn lakiin. Tämä on helppo tapaus, kun on aika helppo muistaa tämän lain virallinen nimi, mutta tämähän on ihan tavallinen sanahaku. Tämä kohdistuu kaikkeen tekstiin, ei pelkästään säädösnimikkeisiin. Vihreällä kerrotaan sitten lain nimeke, ja jos tämä laki nyt olisi kumottu, niin se mainittaisiin tässä heti tämän nimekkeen alla. Itsellä on tapana aina mennä ensin tänne viitetietoihin tarkastamaan vaan, että mitä tälle laille ikään kuin kuuluu. Ja tuosta voinkin nähdä, että siihen on vireillä muutos, hallituksen esitys tuolla numerolla, ja tästä pääsee suoraan sinne hallituksen esityksen käsittelytietoihin eduskunnan sivulle. Kohta nähdään tarkemmin. Tässä on sitten voimassaolotiedot, ja joskus myös näihin säädöksiin tulee virheitä, ja jos niitä on, niin sitten tässä on erikseen oikaisutiedostoja.
jos joku asia alkaa näyttää oudolta, niin kannattaa tarkistaa oikaisuista. Nyt sitten me ollaan täällä murupolussa tai navigaatiossa täällä säädösmuutosten hakemistossa, eli niin sanotuissa viitekorteissa. Ja tässä voi nyt sitten liikkua ajantasaisen säädöksen, alkuperäisen säädöksen ja näiden viitetietojen välillä. Kun vieritetään tänne alaspäin, nähdään, että tartuntatautilakia on muutettu aika paljon viime aikoina. Näkyy olevan 4 eri muutosta tähän mennessä sitten koronan alun. Ja ne ovat kaikki sitten vietynä tänne ajantasaiseen säädökseen sisään. Jos vieritän tätä nyt ihan sattumavaraisesti alaspäin, vaikka täältä sisällysluettelosta, niin voidaan nähdä, että esimerkiksi tänne on tullut uusi 4A-luku. Ja jos pykälä tai lainkohta on muutettu alkuperäisen lain antamisen jälkeen, niin silloin sen pykälänumeron vieressä on linkki siihen muutossäädökseen ja voimaantulotietoihin. Siitä voidaan päätellä. Ja jos vain yhtä momenttia olisi muutettu, niin silloin tässä kyseisen momentin perässä olisi se linkki sinne muutossäädökseen. Mennään takaisin tuonne ylös ja viitetietoihin. Tässä on vaihtoehtoisia tapoja navigoida, mutta kun nyt satun itse tietämään, että tuossa olisi vaikkapa mielenkiintoinen viimeisin säädösmuutos tai muutoslaki, joka koskee ravitsemisliikkeiden toiminnan väliaikaista rajoittamista, niin voin sitten lukea tästä vain ne tällä kertaa muutetut tai lisätyt pykälät. Lakinimekkeen alla on heti kerrottuna ensinnä, mitä lakeja tai mitä lainkohtia muutetaan ja mitä mahdollisesti kumotaan tai lisätään. Tämä on hyvin havainnollinen ja hyvä kohta käydä tutkimassa. No nyt kun me ollaan tässä kyseisen muutoslain alkuperäisessä versiossa ja me haluttaisiin tietää, että mitä tämän lainkohdan tai lakimuutoksen esitöihin liittyy, mitä tämän taustalla on, niin vierittämällä tämän muutoslain alareunaan tai säädöksen, alkuperäisen säädöksen alareunaan, täällä on viitteitä esitöihin ja linkki suoraan hallituksen esitykseen. Nyt tultiin eduskunnan verkkosivuille ja tässä näkymässä on nyt tämän kyseisen hallituksen esityksen käsittelytiedot ja sitten relevantit asiakirjat. Tässä kerrotaan, että tämä hallituksen esitys on hyväksytty ja hyväksytty muutettuna. Useimmiten käytännössä niin onkin, että hallituksen esitykseen tehdään muutoksia eduskuntakäsittelyn aikana. Voi olla, että muutokset eivät ole kovin merkittäviä, mutta ne voivat tietysti olla. Täällä on siis vireilletuloasiakirja, eli tässä tapauksessa hallituksen esitys. Täällä on sitten valiokuntakäsittelyn aikaisia asiakirjoja, jossa käytännössä käy ilmi, mitä ja miksi eduskunnassa on hallituksen esitystä muutettu. Ja sitten lopussa on tämä niin sanottu lopputulos, eli eduskunnan vastaus, josta käy sitten ilmi se lopullinen lain muoto jo ennen kuin esimerkiksi presidentti on ehtinyt vahvistaa lakia. Lisäksi täällä on sitten nähtävänä kaikkien niiden asiantuntijoiden lausunnot, jotka ovat valiokuntakäsittelyn aikana sinne lausuntonsa antaneet pyynnöstä. Nyt nähdään, että tämä hallituksen esitys on jo loppuun käsitelty ja
vahvistettu. Ja jos nyt halutaan päästä takaisin sinne itse säädökseen, niin tästä säädöskokoelma otsikon alta olevasta linkistä päästään sinne. Vielä kerron, että täällä käsittelytietosivulla on sitten muutakin eduskuntakäsittelyn tietoa, on linkkejä sali- tai täysistunnon käsittelyn pöytäkirjojen asiakohtiin, ja jos olisi äänestyksiä suoritettu, niin niihinkin sitten olisi pääsy täältä. Nyt mennään takaisin sinne valmiiseen lakiin Finlex-sivulle. Eli tässä on nyt hyvä muistaa etsiä tätä linkkiä sinne hallituksen esitykseen nimenomaan säädökset alkuperäisenä tietokannasta. Ajantasaisessa laissahan voi olla satoja muutoksia ja satoja hallituksen esityksiä taustalla. Esimerkiksi vaikka rikoslaki, jonka emolaki on annettu jo 1800-luvulla, niin sisältää valtavan määrän muutoslakeja. Nyt katsotaan, minkälaisia hakutulosmääriä voidaan saada. Mennäänpä etusivulle. Tässä on vähän kömpelö tämä navigointi sinänsä, että kannattaa, tai itse ainakin menen usein tämän etusivun kautta, koska sieltä saadaan sitten tämä hakualue valittua kätevästi. Jos nyt sitten olisin vaikka hakemassa sitä, mitä tuossa ehdotetaan, ajoneuvorekisteriasiaa, niin voin sitten laittaa nämä sanat tähän peräkkäin vaan ja katson, minkälaisia tuloksia tulee. Täällä on valtava määrä tietoa sisällä, että joskus pyörittäminen kestää vähän aikaa. No niin, nyt saatiin aika isoja tuloksia kaikista eri tietokannoista. Ja tässä nyt voisit ajatella, että ehkä oli vähän liian laveat sanat, mutta näitä voi sitten ruveta penkomaan paremmin, jos tietää, mitä on hakemassa. Usein kannattaa, jos ei lakitekstistä tahdo löytyä, niin kannattaa ottaa sama ja hakea kaikista. Lakiteksteissä ei aina käytetä niitä termejä ja sanoja, joita on yleensä puheessa ja muussa ollaan totuttu käyttämään, mutta silloin usein hallituksen esityksestä löytyy se sana, jota itse lakitekstissä ei ole. Lait yritetään kirjoittaa mahdollisimman tiiviisti ja neutraaleilla sanavalinnoilla, ja siitä johtuu, että varsinaisesta lakitekstistä ei aina heti löydä asiaansa, vaan pitää mennä esitöiden kautta. Vielä kerron, että jos on tietty fraasi, jolla haluaa hakea, niin sitten laittaa hipsujen väliin haluamansa sanan tai sanayhdistelmän. Tässä on vielä muistiksi sitten näitä hakuvinkkejä ja sääntöjä. Finlexissä on myös olemassa tarkennettu haku, mutta käytännössä itse olen todennut, että pikahaku useimmiten riittää täysin hyvin. Ja tässä tarkennetussa haussa on sitten muutamia eri vaihtoehtoja, esimerkiksi tämmöinen etäisyyshaku, mutta silloin täytyy olla jo aika pitkällä. Usein tämä auttaa esimerkiksi, jos on hakemassa oikeustapauksista tietoa, niin etäisyyshaku on silloin kätevä. Tässä kerrotaan tämä säädösten ja esitöiden välinen linkitys siellä alkuperäisten säädösten tietokannassa. Näin. Jos sitten kotimaisen
tai kansallisen säädöksen taustalla on joku EU-säädös, niin silloin samaan tapaan kuin tuossa äsken esitetyssä hallituksen esityksen tapauksessa, niin EU-säädös löytyy joko viitteenä tai sitten suorana linkkinä sieltä alkuperäisen säädöksen perästä. Ja jos sinne ei ole suoraa linkkiä, niin silloin Eurlexin etusivulla voi numerohaulla löytää kätevästä esimerkiksi haluamansa direktiivin. Otan tästä esimerkin, vaikka tiedän, että jätelaki sisältää EU-säädöksiä taustallaan. Nyt mä olen hakenut koko tästä palvelusta, jolloin hakutulokset tulee tähän ylhäälle. Menen sinne lainsäädäntöön, tai mun ei edes oikeastaan välttämättä tarvitse mennä sinne. Voin mennä ajantasaiseen jätelakiin ja siitä viitetietojen kautta alkuperäiseen säädökseen. Ja jälleen scrollataan vaikka sisällysluettelon avulla itsemme tänne ihan alimmaiseksi. Ja nyt tässä nähdään sitten näitä esitöitä, eli mitä tämän lain taustalla on. Tässä on tämä implementointiin, eli kansalliseen täytäntöönpanoon liittyvä hallituksen esitys, valiokuntien mietintöjä ja lausuntoja, ja sen alapuolella on sitten iso määrä direktiivejä, joihin on suorat linkit sitten sinne Eurlexiin, eli jätelain taustalla on iso määrä EU-lainsäädäntöä. Tästä pääsee ihan suoraan sitten Eurlexin suomenkielisiin teksteihin. Tämä on aika kätevä minusta kyllä. Mennään takaisin Finlexiin. Tässäpä ehkä on nyt enin siitä, mitä Finlexistä näin lainsäädännön kannalta on sanottavaa. Vielä kertaan sen, että kun menette tänne lainsäädäntöön ja mihin hyvänsä lakiin, niin kannattaa aina käydä jotakin reittiä katsomassa tämä säädösmuutosten hakemisto, eli viitekortti. Siitä pääsee kärryille, onko laki kenties kumottu, onko siihen tulossa muutoksia, voimaantulotietoja ja kaikenlaista muuta hyödyllistä. Tässä yhteydessä voi sanoa, että ei ole mikään pakko seikkailla täällä Finlexin sisällä kovin pitkästi. On ihan sallittua hakea esimerkiksi Googlen kautta suoraan haluamaansa lakia nimellä tai numerotiedoilla tai millä haluaa. Aika kätevästi minun Googlella ainakin pääsee suoraan Finlexiin. Siinä vaiheessa kannattaa sitten vaan olla tarkkana, että tietää, mihin tulee. Otin nyt esiin tästä poliisilain ja menen tuohon minulle tarjottuun ensimmäiseen osumaan, tai oikeastaan menenkin tuonne toiseen osumaan, ajantasaiseen lainsäädäntöön, tulen vuoden 2011 poliisilakiin. Tässähän nyt ei sitten ole mitään harmaata taustaa eikä näkymää, että laki olisi kumottu tai mitään muutakaan, että jos menee vaikka Googlen avulla suoraan jonnekin pykälään sanahaulla, niin on aina hyvä käydä sittenkin katsomassa tämä viitekortti. Tässä on nyt sitten uusimman poliisilain viitekortti, jossa on muun muassa tämmöinen tieto, että tämä poliisilaki on kumonnut tällaisen säädöksen. No, nyt päästään vuoden 1995 samannimiseen lakiin. Ja täällä on sen voimaantulo ja kumoussäädöksiä. Tuosta esimerkiksi nähdään, että edellisen lain 8. pykälä oli voimassa vielä 5-6 vuotta uuden lain alkamisen tai voimaantulon jälkeen. Eli tämä on hyvin hyödyllinen. Vuoden 1995
poliisilaki on kumonnut puolestaan vuoden 1966 poliisilain. Välillä lakien otsikot tai nimekkeet säilyy ihan samana, että siinä on sitten hyvä olla tarkkana numeroiden kanssa. Tässä oli nyt ehkä tärkeimmät asiat Finlexin lainsäädäntötietokannoista, ja nyt ajattelin, että siirrytään katsomaan sitten lopuksi aikaa näitä kaupallisia palveluita. Mennään seuraavaksi Edilexiin. Edilex on Edita Publishingin kustantama ja ylläpitämä maksullinen kaupallinen palvelu. Tämä on erittäin laaja. Tässä on monenlaista tavaraa säädösten lisäksi. Ja tässä on monenlaista muutakin, mitä tekisi mieli esitellä, mutta tässä esityksessä siihen ei ole nyt aikaa, mutta mainostan, että tässä on erittäin laaja uutispalvelu, että jos kenelläkään sattuisi olemaan käytössä tämä Edilex-palvelu itsellään, niin suosittelen lämpimästi uutisseurantaa haluamiltaan oikeuden aloilta. Tässä on sitten paljon muuta myös tässä lainsäädännössä, semmoista rikastettua asiaa, on viittauksia muihin lainkohtiin, on kommentaarikirjallisuutta, on viittauksia oikeustapauksiin, eli tässä Edilexin toimitus on tehnyt ja tekee jatkuvasti paljon työtä näiden oheismateriaalien linkittämiseksi toisiinsa. Näytän nyt yksinkertaisesti sen, miten tästä voi hakea esimerkiksi johonkin lakiin liittyvää asiaa. Myös tässä palvelussa pikahakuikkuna toimii oikein kätevästi. Tämä alkaa sitten ehdotella tässä kirjoittamisen aikana sitten haluamiaan sanoja. Ja jos olen nyt etsimässä vaikkapa tuloverolakia, niin tässäpä se tuli nyt sitten jo ensimmäisenä. Mä menen sinne. Tulee tällainen näkymä. Ollaan nyt siis säädöksissä, lainsäädännössä ja siellä tuloverolaissa. Vasemmassa palkissa on sisällysluettelo. Tämäkin on erittäin pitkä laki, että sisällysluettelo on hyvä olla. Ja sitten tässä se äsken Finlexin puolella mainostamani viitekortti on ikään kuin tässä oikeassa palkissa jo niin kuin tarjolla. Ja sen lisäksi täällä on paljon muuta hyödyllistä, koska Edita kustantaa myös oikeustieteellistä kirjallisuutta, artikkeleita ja muuta sisältöä, niin sitä tarjotaan jo täällä. Nämä ovat maksullisia palveluita kaikki. Mutta varsinainen viitekortti tässä palvelussa näyttää tältä. Ja tämän lisäarvo Finlexiin verrattuna on esimerkiksi se, että tämä näyttää muutokset, siis nyt mä etsin sitä kohtaa, jossa kerrotaan aiempi ajantasainen sanamuoto. Katsotaanpas. Nyt näytän sillä välin, että tässä on tuloverolakiin vireillä olevat hallituksen esitykset ja niitä onkin aika monta tässä. Tähän aikaan vuodesta se on aika tyypillistä. Sitten täällä on seuraavaksi listattuna ne säädökset, jotka tämä laki on kumonnut. Ja täällä on sitten muut muutokset. Ja tässä on nyt eräänlainen aikakonetyylinen toiminto, joka on minusta erittäin hyödyllinen. Tämä toimii ikään kuin vanhana painettuna lakikirjana. Tässä hypätään jokainen muutos yksittäin niin kuin taaksepäin. Eli jos haluan tietää, miltä se koko laki näytti ennen näitä yllä olevia muutoksia, niin tästä pääsee klikkaamaan. Tätä on pidetty yllä sillä tavalla, että täällä on noin 10 tai 15 vuotta taaksepäin nykyään tätä aikaisempia
sanamuotoja. Pidän tätä aika hyödyllisenä toimintona itse. Täällä on tosiaan paljon kaikenlaista erittäin hyödyllistä ja rikastettua tietoa täällä Edileksissä, mutta erityisesti itse pidän heidän toimituksensa ylläpitämästä asiasanastosta. Täällä on siis toimituksen omilla indeksoineilla annettu ja kiinnitetty näitä sanoja eri sisältöihin. Ja täällä on niistä lista, näitä on ehkä muutama tuhat yhteensä. Ja jos ottaisin esimerkiksi vaikka, mä tiedän, että täällä on asiasana auto. Otan sen. Tämä auttaa usein, jos ei nyt ollenkaan tiedä, että minkä tyyppisestä laista pitäisi jotain tiettyä asiaa lähteä etsimään. Nyt me nähdään, että on 338 osumaa sanalle autoon. No se on kyllä aika paljon. Ja sitten täällä tulee avuksi täällä oikeassa palstassa auton niin kuin asiallisesti ja aiheenmukaisesti liittyviä muita sanoja. En olisi välttämättä keksinyt hakea tuolta pääluettelosta romuajoneuvoa, mutta jos olen nyt hakemassa tietoa romuajoneuvosta, niin tuossapa näenkin heti ylimmäisenä lain ajoneuvojen siirtämisestä tai tällaisesta laista, jonka nimeä en kovin helposti olisi kyllä ulkoa muistanut tai keksinyt. Se, jolla on käytössä Edileksi, niin suosittelen oman kokemuksen mukaan tätä asiasanastoa. Nämä oli nyt tämmöiset pari poimintaa tästä Edilex-palvelusta. Sitten toinen kaupallinen palvelu, joka on niin kuin eniten käytetty ja tunnettu ja laajempi suomalaisen säädösten palveluista, on tämä Alma Talent Pron kustantama ja ylläpitämä Suomen laki hakupalvelu. Tämä näyttää ja tämän lait on järjestetty samaan tapaan kuin Suomen laki printtikirjojen. Että se, joka on tottunut käyttämään näitä aiheenmukaisia signumeita lakikirjan Suomen lain teoksen tapaan, niin löytää täältä hyvin niin kuin tutunomaiset lakijärjestykset. Tämäkin palvelu sisältää paljon enemmän kuin printattuun lakikirjaan saisi mahtumaan. Eli tämäkin on sillä tavalla laajempi kuin painettu lakikirja. Ja täällä on sitten kansallinen jonkun aiheen mukainen otsikko ja sen alla on aina sitten EU-vastaavaa aiheita EU-säädöksiä. Tässä näkyy sitten näitä pääosioita ja niiden alla numerot kertoo siitä, kuinka monta hakuosumaa tai kuinka monta asiakirjaa kunkin alla on. Tässä myös toimii aika kätevästi sanahaku. Voi kirjoittaa vaikka ilman mitään katkaisumerkkejä tai niitä ei tarvita tässä. Tämä perinteisesti pyörittää hetken aikaa näitä tuloksia, mutta jos nyt olin hakemassa testamentin tulkinnasta tietoa, niin näen, että lainsäädännössä löytyy 43 hakuosumaa ja sitten noissa löytyy paljon enemmän noissa muissa. Tulokset järjestyy tänne vasempaan palkkiin ja tässä ylimpänä on perintökaari. Mä arvaan, että sieltä voisi löytyä sitä asiaa, jota mä olen nyt tässä hakemassa, pykälää testamentin tulkinnasta tai jotain muuta mainintaa. Tämä Suomen laki-hakupalvelu järjestää lait tällä tavalla, että kunkin lain heti tässä nimekkeen ja numeron alla on muutostiedot. Tämä on se ikään kuin se viitekortti,
muutti ja vireillä olevia uudistuksia on tuossa. Sen jälkeen tulee sitten näitä nuolella olevia toimituksen lisäämiä viittauksia muihin lakeihin. Nämä on usein erittäin hyödyllisiä, jotta näkee, miten ne ovat yhteydessä toisiinsa. Sen jälkeen alkaa sitten tämä ajantasainen lakiteksti. Tätäkin päivitetään muutaman päivän viiveellä, että nämä ovat hyvin ajantasaisia kaikki. Sitten sitä omaa hakemaa sanaa tai sanaparia voi hakea näillä nuoliväkäsillä tai sitten vierittää tässä ylös ja alas tätä sisällysluetteloa, ja täällä on tämmöinen liukuvärjäys sitten sen pykälän kohdalla, jossa näitä sanoja esiintyy. Niitä on täällä näköjään siellä täällä. Ja koska nämä luvutkin on näin kätevästi nimetty, niin ei ole vaikea huomata, että siellä on kokonainen luku testamentin tulkinnasta. Täällä on tätä lisäaineistoa, jota Finlexissä ei ole. Täällä viitataan relevantteihin oikeustapauksiin tai sitten esimerkiksi Alma Talent Proon kustantamiin omiin kommentaariteoksiin tai milloin mihinkin. Että tässä on paljon lisähyötyä niille, joilla tämä palvelu on käytössä. Sitten tässä palvelussa on myös niin sanottu aikakone, mutta se toimii eri periaatteella kuin tuossa äskeisessä Edileksissä. Valitaanpas tästä nyt ensin vaikka, valitaan tästä ensin vaikkapa joku laki. Otin nyt rikoslain, joka on semmoinen laki, johon tulee valtavan usein muutoksia. Hetken aikaa kestää. Näin. Sitten otetaan aikakoneen kalenteri esiin. Ja jos haluaisin vaikka katsoa, miltä tämä laki näytti nelisen vuotta sitten joulukuun viimeisenä päivänä, jossa on aukiton päivä. Näppäimme nyt tuli demoefekti. Katsotaan, mitä se antaa, jos haen ilman päivämäärää. No niin. Nyt tuli näkyviin rikoslaki siinä muodossa, kuin se on ollut viimeinen päivä joulukuuta 2017. Täällä on nyt tämmöinen vihreällä tämmöinen varoituslause, että tarkastelet nyt vanhaa lakia. Näitäkin on täällä noin 10 tai 15 vuotta taaksepäin, ja Suomen laki hakupalvelun toimituksesta kerrotaan, että heillä ei aivan kaikista laista näitä vanhoja muotoja ole, mutta useimmista kuitenkin, ja he ottaa vastaan kyllä ehdotuksia, jos joku vanhoja sanamuotoja toivoo. Tästä päästään palaamaan nyt nykyaikaan rikoslain osalta. Noin. Kerron tästä vielä sitten nämä tavallisimmat napit. Tästä saa itselleen katseltavaksi tai tulostavaksi sitten semmoisen perinteisen lakikirjan näköisen PDF:n. Tässä on tämä iso määrä näitä rikoslain muutoksia ensimmäisenä. Niitä on pari sivua. Ja täällä sitten alkaa itse lakiteksti. Tämmöinen voi olla joskus miellyttävämpää sitten lukea. Noin. Nyt alkaa olla minun asiani tässä ehkä enimmältään kerrottuna tästä aiheesta. Jos mennään tuonne loppuun.
puun. Täällä on kuvan kaappauksia. Jos joku haluaa tämän materiaalin itselleen, niin olen tehnyt tällainen muistilapun omaiseksi muutamia kuvia sinne aineistoon. No niin. Sitten kiitän kaikkia mielenkiinnosta ja voitte lähettää sähköpostia osoitteeseen marja.autio@eduskunta.fi, jos haluatte saada tämän aineiston itsellenne. Kiitoksia, hei!